Suomen jääkiekkomaajoukkue on saanut vahvistuksia Rapakon takaa. Käväisemme katselemassa toimittajakollegani Tuffe Uffe Isbergin kanssa, ketä pelaajia saamme käsimme. Mums. Se on murr. Kuinka paljon puolentoista viikon päästä alkavat MM-kisat siintää silmissä? Kuinka paljon sinne on halua päästä pelaamaan? No siis onhan sinne, että ei tässä nyt pitää treenata nämä muutama päivä hyvin ja sitten saada siihen niin kuin hyvä startti. Ja sitä kautta sitten hyvät kisat. Kausi ohi Amerikoissa. Onko Amerikka edelleen ykönen? No onhan se hauska paikka. Että mutta ei nyt olla takaisin Suomessa jo ja taistellaan jetlagia vastaan. Mitä olet valmis tekemään, että pääset tuonne Bratislava MM-joukkueeseen? No, mun mielestä Sami Kapanen sanoi joskus hienosti, että kaikki mikä on sääntöjä rajamailla tai sääntöjä sisällä, niin sen on valmis tekemään. Missä se raja menee? No en tiedä, kai se menee sitten siinä, että siitä on hyötyä joukkueelle sitten vielä. Kuinka kova sinun panos tulee olemaan? Kyllä me täysillä mennään. Olin.